Paremmin. Paremmin kuin... No en mä tiedä. Mä tykkään tästä kyllä enemmän, kun tää on vähän... Mun mielestä se on sama hitboxi, mut... Tää vaan näyttää paremmalta. Tiimipäässäautot oli kyllä kankeet. Oh. Oi, Nalle. Nalle, mä en näe mitään. Minä menen. Nalle, mä tarvii. En näe mitään kun Nalle on tiellä, se pitää tiedä. Jos sä menet leikkii olkkaan. Sit me vielä lellut olkkariin. Se ei mene, mut... Eikä tääkään mene. Koska meillä on Prime Mustang mies. Oho, sori. Ai. Se et vielä mun kuulu. Vähän tämmönen ahne yksilö. Nalle tuttuu. Ai. Kyllähän puhuttaa. Joo. Nyt on 16 kilsaa top speed. Hei, onko toi pääsvörtti? On siellä ne decalit, mitä siellä oli ihan älyttömiä. Mä tein videonkin siitä. Mikä aine maalit? Niin, ne oli ihan älyttömiä. Oliko millekään hyvälle autolle? No siis ne oli, moni niistä oli niinku kaikille. Jos mä olin oikeassa. Mun mielestä siellä oli yhtään siinä maksullisessa, niin ei ollut yhtään huonoa mun mielestä. Kaikki jutut hyviä. Tai siis yhtään huonoa semmoista maalipintaa. Toisaalta eihän siinä menetä mitään. Tai niin hyvä krediittejä. Saat enemmän kredittejä, mitä siihen käyttää. Miten? Siinä on enemmän kuin 10 semmoista. Onko? Mun mielestä siinä on 11. Mun mielestä siinä on enemmän kuin 10. Redirect. Boom. Minä jatka menee. Bro, mä oon fake king. Mä oon fake king, bro. Tuhottuu absoluuttisesti. Nalle tuttuu. Onko jotenkin, en tiedä kankeata, mutta testasin. Täällä on toinen puoli. Ja Mä jatkan. 50. Kototachi, Vinchan. Okei, boostit. Pistän siihen sulle. On hyvä, pidit kontrollin, se on hyvä. siinä. Mä menen seinälle, mä menen kerran boostit. Mä oon toisella puolella. Vedä vaan, ei mene. What I say? Okay. Mulla on 12 boostia. Väistin demon. Väistin demon. Ime noi buusit. Täällä on toinen puoli. Sinne pinch! Ei, team pinch. Mä menen seinälle. Sorry. Mä olin siinä tiellä, mä olin ihan älyttömästi tiellä. Tuunko? En tuu varmaan. Okei, mä otan. Ei tarvii. Koko... Mä ajattelin pinchi, mutta ei ihan toimi. Se oli lähellä, siis se oli kyllä lähellä, mä oltais saatu sen. Kato. Se ei ollut paha, kyllä. Se oli aika hyvä. Se oli kyllä hyvä. Oli hyvä kontrolli. Hyvä setuppi myös, mutta vähän liian. Jos sulla oli vähän ollut vähän enemmän boostia, sä oot ehkä saanut sen. Ja se meni suoraan. Jaa, kyllä. Pitäisikö pelaa niinku...
1 komppi per päivä. Silleen. Pitää katsoa vähän. Mä en tänään halua pelaa, koska tänään kompis on ihan älyttömästi niitä paljon parempia, mitä oikeesti on. Et se pitää muistaa. Ainakin inkaan kuin ekan viikon. Ja varmaan vielä hetkellisesti sen jälkeenkin. Minä. Mut toisaalta ei meidän ränkki ole mikään niin korkea. Niin. Ei, mut siis sinne voi tulla ihan helposti jotain Diamond Day Champeja. Tosi useinkin tulee. Oh. Voi myös ihan Grand Champeja mahdollisesti tulla. Eli onks ne vaan randomei vastaan? Joo, kun kaikki aloittaa samasta MMR:ssä, eli kaikki aloittaa 600 pisteestä. Se on se juttu, katsot, kaikki aloittaa 600 pistettä. Et meitä vastaan voisi tulla SSL, jos me pelattais vaan oikeaan aikaan. Miten mä sain tosta seiviä? Aika ahannetta pakko sanoa. Roket liian vähän trollaa. Ei kun. Mulla on varaa päässiä. No, tee kotitöitä, bro. Tai tee jotain rahaa. Täällä. Siinä. Mä pre-jumpaan. Mikä pre-jumpi, koska mä en ois saanut mä en ois viimeiselle, mä en ois saanut tota maalia enää. Kato, älytöntä. Ei se vielä toi ding! Tää on älytön klippi ja me klipataan kyllä huolella. Onks sulla kuvaus? On tietenkin. Hyvä. Sori fake-kikkaus, mä en kato osaa mitään, niin se on vaan helposti. Ei, en mä aatellutkaan, että sä menet. Mä menen toiselle puolelle vaan miksi, jos tänne tulee palloa. Pidä haltus vaan, en mä saanut sitä. Sori. Hei. Ai, älä tuu estelettä. Minä syön boostia. Mä yritän saada pädejä, mutta ei tässä oo yhtään. Mistä toi ting-ääni tulee? Ylärima, eikö sä tiennyt? Uusi ylärima-ääni. Toinen puoli. Wow. Okay. Ja myös tolpille. Se on sama tolpilla. Tai niitä on pari eri, mut sillä. En tiennyt. Apua, mä oon huono tässä. Ei se mitään. New items. Mä sain vihdoin nää. Mut sit on 700. Laitan vaan Changen modessa. Laitan matsi kuitenkin. Oota. Niin kauan. Mikä helvetti on tän ryhmän nimi? Sisun munakoisa, bro. Ei reilu. Mä en nyt pysty. No niin, mä oon takaisin. Mä tein just älyttömän maksuflikin. Jui. Täällä kyllä varmaan lähtis jotkut mastiflikit varmaan. Sitä mä just, et kannattaa haittaako se, jos mä käytän valkoisia zomba-renkaita? Mitä ne on? Hienot renkaat. Ei mua haittaa. Miksi mua haittais? No siis mä käytän sitä modia. Ei mua oikeesti. Ei silleen mua kiinnosta. Okei. On niinku sun asia. Mut laita nyt mattiin. Eikö mä näen, että sä oot täällä, bro. Mä just melkein ei kun sä et oo sinä. Kun sä liivasit, mä pistin ready ja sä liivasit, kato. Mä oon nyt matsis, bro. Pitää odottaa, että tää forfittaa tai jotain, koska muuten mä saan bännit, koska mä liivasin tänään jo yhtään siis. Ei mut. Mä saan bännit. Kasuaalista ei saa bännit. Kasuaalista todellakin saa bännit. Ei mut sit ei tuu mitään, mä en oo ikinä saanut. No katsotaanpa mitä tapahtuu. Ja siinä ei lue mulla on niinku 5 minuutin bännit. Noin. Mitä mä sanoin? Mä en oo ikinä saanut kasuaalista bännistä. No kun se on 3 matsia. Sun pitää liivaa 2 matsia sitten. 2? Niin 2 matsista. Sillä et ilman se toinen haluaa, että sä liivaat. Ei mut ei 5 minuuttia. Ei, mut se on kyllä sama mitä mä oisin niinku ollut siinä pelissä kuitenkin. Miten sitä Infinite Jumpia voi tehdä? Pystyykö
free place laittaa? Ei, mä teen sen. Voidaanko? Mä haluan vaan kokeilla. Ei silleen 1v1. Joo. Siis tässä on ne kaikki uudet. Tässä on Mitä vaan uusi on? monta palloa. Ja sit se Infinity-hyppy. Ei oikeesti tää on kamalaa. Ei sitä ei oo testaa yhtä palloa. Joo, mä otan vasemmat pallot. Kokeilla, rämpytä vaan hyppyy pohjaspawniin. Eki. What the... Jaa. Tää on outoa. Hei, älä tee maalia. Älä apua. Ei, mut kato, jos mä teen maalin, kato, ei siinä oo mitään väliä, bro. Kato, siinä käy vaan tolleen. Se vaan spawnaa tuohon keskellä. Hei nyt mä lähden crossmappiin kyllä. Sä voisit crossmappaa ilman boosteja, bro. Jos mun taito riittää, kokeillaan. Ei kun siis niinku tieteellisesti, no. Kokeillaan. No. Tää on. Mä sain just resetin, bro. Tää on kyllä vähän, mä en osaa tätä oikein. Ei siis tää on aika paljon vaikeampaa. Ei mut silleen niinku mä en pysty tähän balkamilla. Ei siis on ihan helppoa. Ei sun tarviis käyttää balkania, Mä tarviin balkamia. Kyllähän mä käytän balkania. Ei sitä tarvii vaihella sitä 24 vuotta. Joo, tietysti. Sealing shotit on nyt nykyään ihan turhia. Ei mut saaks resetis. Joo saa, mut silleen se on ihan turha. Mut mä koitan skooraa refresh. Hää? Triggetteli taas. Rämpytä vaan niinku hyppyy pohjassa sitä niinku... Et älä... Mä en pysty tuolla. Kato mua, kato tänne taakse. Tuu tähän keskiympyrään. Niin, kato mua, näetkö sä mut nyt? Oh, edes tää on sun. Maksuflick. Tää on kyllä sussein muoto, mitä mä oon pelannut. Mä en pysty tämmönen oikeesti. Niinku... Sä voit ottaa ihan kankeen setupin ja ei jätä tää muun, mä haluun tän pallon. Kankeen setupin airdiplaa ja vetä vaan mastykkekin. Hei! Mä en saanut hyppyä. Mulla ei ollut tossa infinityt. No kun sä et voi heti pistää, jos sä niinku vedät sen normi dodgen, eli sä niinku teet sen niinku, et sä käännyt tai silleen se tekee sen pyörähyksen, niin sen jälkeen et sä saa sitä heti. Koko. Ne kohta takas oikeet matsi, mä en pysty tämmösen. Mä en pysty oikeesti joo pahoilla nyt. Miks mä oon pahoillas? No jos sä tykkäät tämmösen. No ei siis, en mä täällä treenaa, tää vaan Kato, vähän hupista. Mä sain melkein psykoon. Oli älyttömän lähellä. Mä otan tosta. Reset. Apua tää puhua pelastaa. Onko vielä bänni? Joo, minuutti jotain. Oota. Seiva tää. Jaa, mulle oli balkan pois. Hei mä koitan pari redirectia. Miten tän pallon saa korkealle? Tehdään vaikka... Ok, tää on hyvä, tää on täydellinen setuppi. Noniin. Jätä! Oi bro, oikeesti mä liivaan tää. Se oli täydellinen setuppi, missä meni pitkä aikaa ja nyt mä en saa uutta. Tää ei oo kivaa. Not fresh.
Mut fresh bro on kyllä. Ei ookaan fresh, mä tiedän. Mä vedin Adrible, mistä ei saanut näköä. Niin nyt mun loppu se. Me voidaan mennä oikein se vedin. No niin, laita matsi. Tää Futura Garden on mun addiktio-mäppi. Tier 14, niin sit mä saan hyvän diikalin. Mun pitää päästä tier 14, okei. Pet. Ai mitä? Tier 14, niin sit mä saan ekan tosi hyvän diikalin. Mitä? Ei kuulu sulle. Mä feikkaan tietenkin. Ei kuulu sulle. Ai mitä? Anna, miksi mun pitäis näyttää mun ojasta sulle? Not logic. En näytä. Bro, save! Sorry, mä en tiennyt, että sä saat sit vedon tai en mä niinku yrittänyt, sit mä niinku sain pannukaku, ja sit mä vaan dodkisin palloa päin, sit saisit vetänyt siitä sitten. Oho. Koko anna tässä on mun ajasti. Mä näytän. 11 minä oon. Älä nyt tomari tee oikeesti. Ei mä nyt tomari tee. No oltiin hyvällä. Nolla boosti, mä ei niinku yhtään. On nyt tosi vähän. Oi, jos olisi ollut boostia, bro. Okei, nää on vielä toksikkeja, okei. Au. Mä olin lähde double tappiin. Mutta tää on mun toka peli tänään, niin menee vielä konkeemmin. Mä kuvasin yksi päivä ihan älyttömiä seivasin replaytä, niin ei pitäis jotenkin saada mun kanavalta mitään. Joo. Onko se siis tehnyt sen vielä? Onko se tehnyt sen jo? En. Tää tehdä, kun vanhemmat ei anna. Eiks ne ei anna? Voitko? En tiedä. Siis niinku ei anna tehdä sitä kanavaa vai niinku tietokonetta vai mitä? Kanavaa ja reilua. Oot reilu. Sitä vaan, mä feikkaan. On oikea puoli tietenkin. Tää on hullu jätkä. Miten mä saan tuosta savea? Peli, kerro. Laita sämmä. Joo, mulla ei oo Okay. aikaa. Oi, Uncle Big Ise. Joink. 30. Onks sun pakko syödä ne? Ihan pakko. Mä imuroin nyt vähän niinku sinäkin. Tulee syöttöä, jos haluaa. Ei se mitään tuu. Ei kato täälläs boostit. Mä syön alaboostit. Mä menen syömään boostit. Onko tää pakollista olla toksik? On, no kun ne oli toksik meille, bro. Ne pisti nice shot ja oikeinen kerta me vedettiin ohi. Kirjoita niille shut up chattiin, niin ota ne suu kiinni, ei pallas peliä. Kirjoita. Ei mun tarvii nyt, bro. Mä haluan login, bro. Feikattu, ei saa tällä hyvä pumppeja. Täällä on. Feikki tyhmyys tästä. Noniin. Herran jumala, sä oot idiootti. Oikeesti niin huono niin Kato tyhmä. tää. Mä olisin tehnyt readin, mutta on piti tulla homoille siihen. Älytön bumppi. Taidetta.
Saako lentää? Oota, mä hoidan. Okei. Bang. Mä olisin voinut Ehkä saada tuon hemmekkauksen. Kyllä toi käy. Oli ihan älytön bängi. Toi vaan jäi Miksi sä kysyt saako lentää, sit sä lähit lentää kuitenkin? Silleen kun... Mä oon niin tyhmä. Ai. No ei. Ai. Jaa. Et homo. Mä tuun sun perässä. Pinch. Mä menin vähän yli vaan. Ei. Kato toi shotti bro, kato mun äänkynet, kato mun. Mä en tiedä miten mä tein tosta. Pinch oli vähän. Kato. Tosta asennosta bro. Liian hyvä. Mä peikkaan. Ok. Tämä on hyvä aloitus bro. Paras mitä näkee vuosia. Tää lois keskellä. Ei, vähän liian kovaa oli. Read omaa maaliin. Niin. Mun boostit! Ei jää. Nyt, jos sä vitsit, niin okei, hyvä kiitos, sä timmoin. Missä mun hyppy on? Bomba! Bombaklat! Oli pakko tehdä jotain. Ja jätä. Jeesus aika. Jeesus! Masti flick. Missä mä menen? Mä halasin. Ei hyvä syöttö. Mä pussasin tota jätkää. Oo. Miten nää pussailee toisiaan? Mä tein oman mallin psycho. Okei, psycho. Oman mallin psycho. Ei, just toisin mielestä teet ihan oikein psycho. Ei, katon. Oi, toi veti Mä malli. tein melkein masti. Häikkö mun masti. Sit siinä on vielä se psycho kohta, mitä puuttuu. Ootan palloa syöttää. En mä syötä, kun mä Hei, menen saako sen. tulla? Ei, älä play jumpaa. Mä tuun. Vitsin tää niin homoboy oikeesti tää vastustaa. Sun pitää kirjoittaa jotain rumaa chattiin. Siis se Pelin jälkeen. blurrataan kuitenkin. Ai mitä burrataan? What Siis sitä mean? ei näytetä, et se blurrataan, sensuroidaan. Ai meidän videolla. Joo, tietenkin. Ei kun siis tossa tässä pelissä. Mä missasin. Oho, ei se mitään aika loppu. Okei, yksi peli vielä. Kyllä. Mulla ei ole varaa päässiä. Mulla on varaa Mä en tiedä jotenkin. Mulla on varaa vaan yhteen peliin sitten. Ready, älä liivaa. Mä liivaan. No sit me joudutaan eri peliin, Ei jos me ei voida mut, pelata. saan mä mennä freeplayhin? Etkö? En. Ei mut, Sigu, voitko lahjoittaa voi päässiä? En. Ei se toimi. Ei tässä voi giftaa bro. Ei mut mulla on 4 euroa vaan rahaa, tarvii vielä 5 euroa. Ei kun 5 mulla tarvii No tee. 4 euroa. Tee oma rahaa bro. Mä en oo lahjamassa sulle. Et mä pysty. Mitä sä et pysty? What you mean sä et pysty? Miten sä sit voit maksaa mulle takaisin sitten? En mä oo giftaamassa sulle. No sit kun... Please. Bro, sä voit, sulle ei kestä 3 kuukautta tehdä 5 euroa. Kestää enemmänkin. Mä menen komppiin tän jälkeen, niin haluatko tulla 2 ja 2? No, pitää lopettaa tän Ei mut ei se on vitsi, en mä mene 2 ja 2 vielä pitkä aikaa. Sitä vaan, et... Voitko tehdä sun Tietsikan WhatsApp-tunnuksen? Joku päivä. Odottaa. Se on aika vaikee komplikaatio. Mä yritän selvittää mikä on mun WhatsApp-salasana juttu. Älä please, koska älä koska please. Et sä voit tehdä mitään saikoota bro, sä et ole mikään SSL-peruna. Vaan... Mä en oo SSL vaan RLTS. Et ole mikään sen bro. Bro is not him. On. Kato mun IQ-taito. Sä voi vaan vetää sen. Mut mä oon him. Kato tää syöttö. Älytön se tuu. Mä oisin saanut tosta paljon paremman saitu ilman, sä olisit tehnyt sitä toisen latsia. No niin, katsotaan. Me ollaan nyt RSL. Me ollaan kummatkin RSS. Eikö mä oon kokonaan, sä oot Misu. Kokonaan! Ok. Eiku mä oon Tenasity. Sä voit olla koko, mä oon Tenasity.
No, mä oon sitten toi Redirect Boy. Eli... Mä feikkaan. En mä tiedä, mä oon joku. Kyllä saat. Ei tarvii. Kakkospallo. Jata. Come on, mäkin haluan se tuppi. Bro, Mä en ei oo yrittänyt pumppaa, boostia. Se oli oikeesti. Miten sä olisit ollut mennyt et ilman Kun boostia? siinä oli boostia siinä mun vieressä. Et sais ehtinyt. Mä Olisin ehtinyt. kun mä oon toi Peppor. Peppor. Ei, mä oon Max. Okei. Mä en kyllä tiedä kuka on Peppor. Mua kiinnostaa se vaan. Maxu syöttää sulle. Älytön setuppi. Täällä on, saaks free jumppaa? Tulee syöttö varmaan. Mitä sä nyt seivaat mun vedon? Pre-jumpas ei sitä, sä seivaat mun vedon, bro. Ja miksi sä kysyt lupaa, jos sä kuitenkin teet sen, bro? Ei, mutta mä koitin niinku mennä psycho-asentoon niinku Miksi sä hyppäät siihen? Jos sä kysyt, et voiko mä hyppää, sit sä kuitenkin hyppäät. Sillä ei mitään väliä, mitä mä vastaisin siihen. No jos sä saat ei, sit mä en hyppää. Niin, mut sä olit jo ilmas, jos mä olisin sanonut. Ja sit siinä on vielä 2 sekunnin niinku myöhästys, niin miten niinku... Pitäisikö mun niinku ennustaa se joku 7 minuutilla? Vähintään. Mulla on vaan semmonen asia, että älä please Siinä. pre-jumppaa. Toinen maalilla on Redirectis. Ei! Älä tee sitä. Mä en halua oikeesti tehdä maaleita. Mä haluan tehdä hienoa maaleja. Mä klippaan niitä. Syötä alla. Klippaan nyt, mä syötän. Mä vedän backboard. Älä pre-jumppaa, bro! Mä oikeesti Kiitos. pre-jumpannut. Sori. Ai. Seivaan tän vielä. Come on. Jos mä voitetaan, ehikö sä vielä yhden? Ei sillä oo mitään väliä, mä ehdin, bro. Kun tästä ei kiinni kelloa ja sitä on kiinni pelimäärästä. Paljon sun pelimäärää. No, siis nyt tän jälkeen 0. Onko minä? Bang! Niin. Oh! Ai. Tuossa on niin Koitin päin. psykouta. Mutta en osaa. Mä en ookaan. Kuka oikeesti, mä oon vaan huono. Mun pitää pelaa semmosesti, miten mä osaan. Oi. Oni-chan täällä on. Maxu is here. Mä vähän dässäilen täällä ja saako pre-jumppaa? Aiku ei tarvii. Mä vaan sanon solo play silloin kun mä haluan solo play ja sit sä et vaan pre-jumpaa, se on mun vastaus. Solo play. Tää. Ai saatana. Ihan sama. Mä en oo semmonen pre-jump mestari. Mä en halunnut vetää tosta maaliin, koska... Se menee enemmän aikaa. Seivaat. Jos et tuota seivaa, niin sit on niin. Hei tää kuuluu. Maxi Flick, ei nyt. Ai, mä olin niin lähellä, sä pumppasit, mä olisin muuten saanut sen. Mä koitin Maxi Flickia, mutta ei onnistunut. Mä oon niin huono. Hieno flikki, katso tota. Mä olisin Minne muuten menee? ryöstänyt se, jos sä otais pumpannut. Come on. Miksi me koitettu seivaa? Ja ryös. Mä ryöstin, mä olin syöttämässä sitä. Mm-hmm. Joo bro, mitä sä luulet? Miksi mä en mä nyt niin huono? Mä nyt niin idiootti. Hemminki. Mitä tos kävi? Se maa söi mut. Täällä on. Apua! Mikä sun ego on, häh? Mun pitää famblaa. Tää jätkä luulee olevansa himmi. Kato. Nice shot. Anna Noniin, mä. Täällä on. Ilmas. Ei. Mä haluun famblaa. Mitä Mä haluun hamblaa tää jätkä. Bro, where are you going? Minne sä meet? Laita chatti, where you going? Laitaanko chatti? Feikki, ootko valmis? En ollut valmis.
kirjoittaa. Mä Laitaanko pistin easy ja sitten you're too bad. Mä olisin saanut setupin. Kato. Bom! Bomba klaatta! Bomba! Bomboklaattaa! Se ois mennyt! Mitä? Se ois mennyt! Senkö mä reaadin? Mun ois pitänyt bumppaa, sori, mun ois pitänyt bumppaa, bro. Mä menen seinään, Sovitaanko, että toi lasketaan? No, siis eihän se ole maali, niin miten se lasketaan. Mun ois pitänyt bumppaa, mä myyn, mun ois pitänyt bumppaa. Oikeesti. Siinä olisi ollut mun ikimuistoja hetki, kaikki ne päivät sitä varten. Kato tää. Mä vedin ton vikan no-lookilla. Ton vika yritet. Mä vedin tässä no-lookilla. Mut ei ihan mennyt. Mut älytön syöttö hei. Oikeesti tää Smith Beatles on homo. Mä sain täydellisen setupin. Sä näit. Mä näin. Sitten. Se seivaa sen. Tuntuu niin pahalta. Ei oo reiluu. Tulee oikeesti huono mieli, kun